Kun se on tömpiössä. Okay. Here, that's sharp. Okay, here, sharp first. Okay. Siinä on se, yksi, niin siinä on Magnus tee Mari-pelillä. Oh, Magnus voittis. Okei, teis pitikaa. Niin, Mari-peli, sinä olet selle otsaka. Niin, ei, nyt on Mari-peli. Niin, Mari-peli kort, sinä hoidat Magnus. Teis neine ots, Magnus. Tiedä, sä et Magnus. Oja ympär kiinni there. Ote löyt, sinä hoidat. You hold it, ja, sinä hoidat niimoodi, jah, niin. Niin, Mari-peli, sinä löyt. Löyt, Mari-peli. Venna võitis. Venna muna jäi terveks. Venna muna jäi terveks. Oh. All right. Minna võitis. Minna võitsi. Oh, ja nüüd see oma muna.